Hei vaan taas kaikille! Nyt ollaan jälleen kerran uuden päivitysvideon parissa ja tänään meillä on tullut päivityksessä uusia hevosia ja itse asiassa täysin uusi rotukin. Mä en ole varma, että onko tätä rotua ollut aikaisemmin, ei mun mielestä ainakaan tai muistaakseni, mutta tänään on siis tullut Knapstupper-niminen rotu. Mä en ole varma, miten se lausutaan, mutta toivottavasti jotenkin edes tuollein. Ja mun mielestä tässä päivityksessä saattoi itse asiassa tulla ne kaikki Knapstupperin värit, mitä mä itse asiassa halajankin, mutta mä en ole varma, että tulenko mä niitä ostamaan, koska mä olin ehkä hieman pettynyt näihin hevosiin. Jotenkin ne animaatiot kuvastaa liikaa niin kuin noita andalusialaisia, vaikka joo, mä tiedän, että ne tekee aika paljolti näitä remodel-juttuja, mutta ne liikkeet oli ehkä tietyllä tapaa ehkä vähän samantyyliset, varsinkin se pystyyn nousu, mutta mä en tiedä, että onko se sitten kuitenkaan, että se riippuu, että sitten kun me päästään niitä hevosta näkee, että mulla on tällä hetkellä odotukset näistä hevosista aika alhaisella, jos miettii, että viimeksi kun oli Tinkerit kyseessä, niin mähän olin ihan, että oh my god, mutta mulla on, nyt ei ole mitään odotuksia, joten mennään katsoa vähän, että millaisia nämä uudet karvaturrit oikein on. Ja tosiaan ensimmäinen hevonen löytyy täältä Fort Pintasta, kuten yleensäkin aina löytyy. Ja tää on itse asiassa justiinsa tää harmaa, mitä mä kuolasin silloin niissä videoilla. Mutta itse asiassa nyt mun täytyy kyllä sanoa, että nyt kun mä näen sen tässä itse pelissä, niin mulla ei kyllä ainakaan vielä, tiettäkö, syty semmoista fiilistä tästä, että mä niin kun tykkäisin, koska mä en äskenkään, kun mä tulin tähän paikalle, niin mä en reagoinut kirjaimellisesti millään tavalla. Onhan tää siis ihan niin kun kiva, että mun täytyy kyllä sanoa, että mä tykkään tästä niin kun tän päästä, että tää on niin kun tosi paljon niin kun käytetty aikaa kyllä niin kun tähän päähän ja näin, mutta mä en tiedä, että mä en ole kyllä ihan varma, että tykkääks mä niinku kuitenkaan ihan tästä hevosta. Mä tykkään siitä, että ne ei ole tällä kertaa kopioinut tätä toista puolta, vaan tähän toiselle puolelle, mikä on ihan jees. Mutta tiedättekö, tää on kyllä toisaalta tietyllä tapaa, nyt kun mä tätä enemmän kattelen, niin tää on kyllä itse asiassa kyllä ihan söpö. Että tää ei ole kyllä semmonen, että mä voisin kyllä ehkä ostaakin tän mun talliin. Nyt kun mä, tää on aina tää, että mulla oli tän appalosankin, mikä täällä vieressä seisoo, niin mähän olin siitä heti vähän aluksella, en mä oikein tiedä, mut sit mä ostin sen. Ja no, mä en tykkää sitä ihan hirveästi viekään, mutta se on kuitenkin ihan semmonen ok ratsu, mutta okei, nyt kun mä katson tätä hevosta pidemmän päälle, niin kyllä tää alkaa vaikuttaa jo kivemmalta. Että kyllä tää voiskin ehkä ollakin aika kiva. Mutta tosiaan nämä Knapstupperit maksaa kerrankin vain tämän 750, mikä on mun mielestä aika hyvä laatusuhde noihin hevosiin, niin kuin verrattuna siihen, että ne saattais yhtä hyvin heittää sen 900, ja mä olin odottanutkin, että ne olisi ollut 900, joten mä olen aika positiivisesti yllättynyt tästä hintalaatusuhteesta, minkä ne laittoi näille. Mutta nyt mennään tosiaan Sunfield Farmille. Ja tosiaan Sunfield Farmilta me päästään tänne meidän Jorvikin tallin lähettyville, mihin on rakennettukin uusi talli. Jos ette ole huomanneet, kun olette täällä käyneet nyt tässä viime viikon aikana, niin tänne on kyllä rakennettu uusi. Ja täältä löydätte kaksi viimeistä, tai tällä hetkellä näitä viimeisintä hevosta. Tää on ihana tää punertava! Oh my lord. Holy cow. Oh my god. Okei, mun pitäis taas varmaan tehdä joku, oh my god -laskenta, mutta tää on kyllä oikeesti ihan sikasöpö. Ihana. Kun mä en tiedä sitä, että kun mä Karenille ehkä mahdollisesti haluaisin ostaa jonkun, niin että mikäköhän se sitten olisi. Mä en näe mitään, kun nämä ihmiset on tiellä. Tää on kyllä itse asiassa, tääkin on ihan himosöpö, tämä. Tää on kyllä... Mun täytyy kyllä sanoa, että tää on kyllä ihan älyttömän söpö tää valkoinen. Oh my god. Nyt mä aloin jopa miettiä sitä harmaata, mikä on tuolla pintassa. Et mullahan ei ollut siitä minkäänlaista reaktioa, mutta mä rupesin siitä kuitenkin, tiettäkö, loppuviimeen ihan
tykkäämään, niin sekin voisi olla kyllä kiva, mutta tää on kyllä ihan sika kiva tää valkoinen. Mä oon itse asiassa yllättynyt, että mä tykkään valkoisesta, tai niinku tästä, ja näinkin paljon. Mun täytyy nyt tehdä tässä vielä pieniä päätöksiä, ja mä juoksen tonne pintaan vielä takaisin kattoo, että mitä sieltä oikein löytyy, ja mä palailen sitten tänne takaisin. Okei, mä tässä hetken aikaa mietin ja mä päätin, että mä ostan hänet nytten minun kotitalliini. Ja mä mietin vähän, että jos mä ostaisin tän punertavan sitten tuolle Karenille sitten, se voisi olla ihan mahdollista. Mutta toi harmaa jotenkin, se on kiva, mutta mä en tiedä, se on joku, mikä siinä ei nyt tällä hetkellä ole semmonen, mikä mua niin kuin ihastuttaisi siinä värissä, niin voi olla, että se nyt jää sitten hieman tai putoaa tästä pelistä. Ja mun täytyy kyllä sanoa, että mä oon niinku pettynyt suoraan sanottuna, koska mä odotin tuota väriä oikeastaan tosi paljon, sitä harmaata siis. Ja sit nyt kun se ei ollutkaan semmonen niin kun, tavallaan mitä mä odotin, niin sitten mulla on vähän semmonen pettynyt fiilis siitä. Mutta kun ei sillä voi mitään, joskus vaan ei tuu semmoista match, niin ei tuu. Ja pitää elää sen mukaan. Okei, mä mietin tätä nimeä hetken aikaa ja mä ajattelin, että tätä voisi olla ihan hauska, jos mä nimen tämän Bold Desire. Elikkä se tarkoittaa, että toi Bold on vähän niinku semmonen rohkea. Mä en niinku osaa sitten niinku sanoa, mutta se on semmonen just semmonen aika rohkea, joka justiinsa tulee semmonen ihme, joka on sille näin asioita vaan. Ja ei niinku häpeile sanoa niitä. Ja sitten desire on vähän niinku sitten halu tai semmonen toive ja semmonen niinku himo. Elikkä nää kaksi sanaa on vähän semmoset, ehkä vähän hauskat, niinku jos ne pistää suomeksi niin yhteen, niin vähän semmoset oudot. Mutta tää kuostaa ihan englannin kielessä nimeltään ihan hauskana, bold desire. Niin mä ajattelin, että tää voisi olla ihan semmonen, miksi ei? Nyt kun se siinä nyt tässä sitten tulikin vastaan, eikä mulla itse asiassa mennyt ton nimen päättämisessä edes kauaa, niin mikspä mä nyt sitten en sitä kokeilisi, kun se siihen astelikin niin sopivasti. Elikkä nyt kun me ollaan täällä kentällä, niin me voitais katsella hieman näitä askellajeja. Elikkäs käynti olisi tällainen. Joo, mun mielestä tää on aika samanlainen kuin tuolla Andulla, eli tässä ei ole mitään ihmeellistä. Sitten ravi. Joo, munkin mielestä, tai munkin, siis mun mielestä tää on ihan täys samanlainen kuin tuolla Andulla edelleen. Sitten piikkulaukka. Oiskohan tää ehkä inasen pyöreämpi kuin Andulla? Mä en ole ihan varma, sillä on vähän tämmönen tosi korkealla toi pää ja näin. Joo, sitten on tää hitain kiitolaukka, joo. Tää on itse asiassa aika kiva. Tai kivan näköinen, kun tää vetää tätä. Sitten on tää ihan kiitolaukka. Joo, ihan tämmönen perus. Ei mitään ihmeellistä. Sitten voitais katsoa vähän hyppyjä, että katsotaan sitten tästä ihan peruslaukasta. Tää hyppy. Joo, ei mitään ihmeellistä. Ja sitten kiitolaukassa. Joo, ihan kiva tommonen perus. Joo. Sitten äkkipysähdys. Joo, ei mitään ihmeellistä. Ja sitten pystyyn nousu. Joo, tämähän on siis ihan täys sama kuin Andulla. Ei mitään ihmeellistä tässä. Ja tää etäispeissistä näemme mitään erikoisjuttua niin kuin ei kuulunutkaan. Joo, tää on ihan ihan kiva, jos näin voi sanoa. Tää on niin kun, mä en tiedä, että mä saan varmaan tästä tosi paljon vihakommentteja, mutta tää on mun mielestä aika perus tai täyskopio Andusta, jos näin voisin jopa sanoa tai väittää. Mutta mä en niin kun, siis malliltansahan tää on täysin erilainen, mutta kaikki askellajat on mun mielestä vähän inasen liian samanlaisia kuin Anduilla, mutta se ei haittaa mua, tai siis niin paljon, koska mähän tykkään Anduista kuitenkin tosi paljon. Mä oon vaan sillain pettynyt, että olisi ollut ihan kiva, että olisi ollut jotain edes hieman erilaisempaa, mutta no, aina ei saa sitä mitä haluaa. Ja kuitenkin
ei tässä nyt mitään vikaa ole ja hevonen kulkee ja näyttää hyvältä, niin mikäs siinä nyt sitten? Joo, elikkäs tää oli sitten tämmönen video. Ei tässä tullut sitten mitään kummempia. Mä en tässä videossa hyvin todennäköisesti rupea nytten ostamaan sitä Karenilla sitä hevosta, koska mä en ollut vielä varma, että haluanko mä sitä sille ostaa, koska mä voisin ihan yhtä hyvin ostaa sille jonkun toisenkin rodun ja sitten katsoa vähän myöhemmin, että ostaanko mä sille sitten tätä Knapstupperia, mutta tämä ainakin ostin, koska tää oli heti niin kuin ehdottomasti kivoin, vaikka se olikin, siis mä tykkään siitä punaisestakin ihan sikana, mutta se ei kuitenkaan, en mä nyt siitäkään halua kuitenkaan niin kuin tänne ainakaan ostaa, ja sit jos mä ostan sen Karenille, niin mä en halua, että kamminalaisessa Karenilla on sitten ihan samat ratsut alla, niin on ihan mukavaa vaihtelua sitten siihenkin. Kertokaa ihmeessä, että ostatteko te tämmösen Knapstupperin ja mitä tykkäätte näistä, ja kertokaa vaikka, mitäs tykkäätte näistä hevosista, vaikka nimet tai jotain. Mutta tää oli tässä tää video. Kiitos kun katsoit ja se olis ensi kertaan. Se olis hei hei!